Hyvät katsojat, ehkä olette jo nähneet dokumentaarisen osion, mutta jos olette ensisijaisesti kiinnostuneita matkailuauton tuontiin liittyvistä asioista, hyvin tästäkin voi aloittaa. Tervetuloa myös katsomaan dokumenttia, koska osiot täydentävät toisiaan. Aluksi haluaisimme korostaa, että meidän tavallamme toteutettu verovapaan matkailuauton yksityistuonti vaatii jonkinlaista peruskielitaitoa ja nettiyhteyttä. Siksi annamme nettilinkkejä, joista tarvittava tieto löytyy, mutta emme siteeraa kokonaisia lakipykäliä. Ehdottomasti teidän täytyy tutustua noihin asioihin, ettei tulisi tuhansien eurojen lisälasku autoveron muodossa. Eli katsotaan ensin Ajoneuvohallintokeskus AKE:stä, mikä on matkailuauto ja mitkä ovat lisävaatimukset autoverolaissa, jos halutaan se verovapaana. Lyhyesti. Sisäkorkeus on vähintään 1,9 metriä alueella, jonka leveys on vähintään 0,4 metriä ja pituus vähintään 40% asunto-osan pituudesta. Plus tietty massa sekä nestekaasu- ja sähkölaitteiden vaatimukset. Suomessa sallittua on vain nestekaasujärjestelmä, jossa käytetään painetta 30 millibaaria. Vanhoissa matkailuautoissa löytyy myös 50 millibaarin systeemit. Jos haluaa ajaa ilman 80 nopeusrajoitusta, autossa pitää olla ABS-jarrut ja 3-pisteturvavyöt kaikille matkustajille. Rakkaalla lapsella on monta nimeä ja tämä voi olla aluksi sekavaa. Mitä samaa ja mitä eroa on matkailuauton, asuntoauton ja retkeilyauton välillä? Onko jotain vaikutusta verotukseen? Matkailuauto on virallinen termi ja koskee kaikkia aliluokkia. Asuntoauto on ehkä enemmän kansankäytössä oleva termi. Jos katsomme mallit alle 3,5 tonnia kokonaismassaltaan, eli pakettiauton alustalle rakennetut asuntoautot, on seuraavat vaihtoehdot. Integroidut, joissa on yleensä omaperäinen ulkonäkö, asuntovaunun ja auton täydellinen risteytys. Puoli-integroidut. Nokka selvästi kuuluu pakettiautoon, asuntoosa taas muistuttaa asuntovaunua. Alkovit. Sama kuin edellä mainittu, mutta ohjaamon päälle ulottuu korotus eli lippa, jossa on makuupaikat. Retkeilyauto, täysin pakettiauton korissa. Verotuksessa kaikki toimivat matkailuauton nimellä ajoneuvoluokka M1. Ja kunhan tekniset puitteet ovat kohdallaan, auton voi tuoda verovapaana. Luonnollisesti on vaikeampaa löytää tarpeeksi korkeaa puoli-integroitua. Alkovimalleissa pitäisi olla helpompaa. Oikeastaan meidän tiedossamme ei ole yhtään varmasti korkeusperiaatetta täyttävää integroitua, mutta kiinnostuksemme oli pääasiassa retkeilyautoissa. Noissa kyllä on muutama sopiva malli ja on myös mahdollista korottaa kattoa Suomessa ennen rekisteröintiä. Kustannukset ovat noin 1500 luokkaa. Tiedustelimme asiasta Autokori ja Verhoilu J. Lehtinen Oy-firmasta. Tietenkin tämä toimenpide ei ole sarjatuotantoa, joten tiedustelkaa etukäteen mahdollisuudesta ja kustannuksista tapauskohtaisesti. Verovapaaksi matkailuautoksi eivät käy autot, joissa katto on tilapäisesti nostettavissa, esimerkiksi Volkswagen Transportille tehdyt muunnelmat. Yleensä tuontikatsastuksesta läpi menevät vaivottomasti uudehkot autot, joiden rekisteriotteesta löytyy kaikki EU-tyyppihyväksynnät. Muistakaa, että matkailuautoa koskee kaksivaiheinen valmistusprosessi, joten asianmukaiset paperit täytyy olla sekä itse autolle että matkailuosalle. Autokorin valmistenumero voi olla samanlainen kuin matkailuosan, mutta saattaa olla myös aivan eri.
Kaikki katsastusmiehet eivät ole tietoisia siitä, ja tiedustelkaa mieluimmin, millä alueellanne olevalla asemalla on kokemusta kyseisten ajoneuvojen tuontikatsastuksesta. Eroja kohtelussa todella on. Meille kävi juuri niin. Meidän autollemme ensimmäinen katsastusmies oli niin onneton, että sai koko Detlefin porukan ja maahantuojan ihmettelemään. Hänen mukaansa autossamme oli virheellinen valmistusnumero. Kiitos maahantuojalle, saimme varmistuksen, että paperit ovat ihan ok. Kuulimme myös, että Raision K1-asemalla on kertynyt eniten kokemusta ja lopussa käytimme samaa firmaa Porissa. Asian lopuksi emme suosittele itse tehtyä matkailuautoa, koska yllätyksiä voi olla loputtomasti, myös byrokratian takia. Miten etsitään autoja? Mobile.de on suurin saksalainen sivu, jossa on hyvin monipuolinen haku. Tämä on raamattu, jota kauan seurasimme ennen lähtöämme Saksaan. Kannattaa oppia Saksan postinumerokartta PLZ, mikäli haluaa paikantaa auton sijaintia. Autoscout24.de on toiseksi varteen otettava osoite. Myös hyvät sivut. Ja lopuksi outo nettivälittäjä. Sivu täynnä tavaraa, mutta harvoin päivitetty. Usein menettää paljon aikaa, kunnes saa tiedon, että auto on jo myyty. Hidas palvelu. Hyvin vähän valokuvia. Lupaus suomenkielisestä palvelusta. Ei pidetty myöskään autojen myyjien puolella, emmekä me suosittele. Matka. Edullisesti ja nopeasti. Ryanair, Bremen, Frankfurt. Hotellit, Formule 1 ja maaseudulla bed and breakfast. Auton vuokraus onnistuu myös netin kautta. Käytimme www-sivuja, koska se ei rajoitu yhteen yhtiöön, vaan antaa parhaat tulokset tietylle aikavälille. On hyvä ottaa sellaisesta firmasta, jolla on useita toimistoja ympäri Saksaa, koska aina palautus ei onnistu samaan pisteeseen. Edullinen auto maksaa noin 30 tai 40 euroa vuorokaudessa. Tietysti Saksaan vievät eri lentoyhtiöt ja meriteitse pääsee Finnlines-laivoilla Rostokiin ja Travemündeen vaikka oman auton kanssa. Osto. Yksityisellä sektorilla hinnat ovat edullisemmat, mutta auto ostetaan siinä kunnossa, jossa se on. Hyvä on pyytää omistajaa auttamaan rekisteröinnissä. Liikkeestä ostettaessa rekisteröinnin hoitaa myyjä. Myös luultavammin auto on huollettu, ja jos niin väitetään, sitten korjataan kaikki viat, joita ei huomattu. Eli sillä silmällä pitää auton kuntoarvio tehdä. Valmistajan takuu on voimassa Suomessakin, mutta pienet virheet, joista voisi valittaa kauppiaalle, jäävät omaksi murheeksi, jos ne huomataan vasta kotona. Rahat. Helpointa on, jos uskaltaa kuljettaa isoa kasaa rahaa mukana. Me halusimme tämän stressin pois kuvioista. Valitettavasti shekki ei tietääksemme ole mahdollista ja luottokortissa on omat tapauskohtaiset rajoituksensa. Rahansiirto nettipankin avulla toimii hyvin. Se on sitten myyjän asia, uskooko hän siihen heti vai kun rahaa ilmestyy hänen tililleen. Pahimmassa tapauksessa joutuu odottamaan pari työpäivää. Siinä ajassa uuden maksusiirron ulkomaille SEPA-systeemissä pitäisi tapahtua. Hyvällä tuurilla aikaisemminkin. Ennakkomaksu käteisellä voi olla hyvä vahvistus myyjälle, että ollaan tosissaan ja omistajan vaihtoprosessi voi alkaa. Vienti Saksasta. Asiasta on melko hyvin kirjoitettu nettisivulla ja laajennettu saman tekijän maksullisessa brosyyrissä. Todennäköisesti, jos aikomuksenne on ostaa auto liikkeestä, riittää pinnallinen tietous, koska myyjä yleensä hoitaa kaiken, katsastuksen, vientikilvet, vakuutuksen. Luultavasti auto on kaupassa tai yksityisellä myyjällä pois rekisteristä. Omistajan vaihdossa ajoneuvo katsastetaan sitten uudelleen, mikä on vain hyvä asia ostajalle, koska tekninen kunto varmistuu silloin. Vientikilvet ja vakuutus kannattaa automaattisesti ottaa kuukaudeksi. Sitten Suomessa ei ole kiire niiden kanssa. Toki kaskon voi ostaa Suomesta.
Paperit, jotka pitää saada. Kauppasopimus. Rekisteriote. Toisen valmistusasteen todistus eli Certificate of Conformity eli vastaavuustodistus. Katsastustodistus. Vakuutustodistus. Muuten myös hyvä, jos on huoltokirja, käyttöohjeet ja muut sellaiset. Suomessa. Kun on voimassa oleva väliaikainen rekisteröinti tai tullin siirtolupa, käydään tuontikatsastuksessa. Tämä on jännittävä hetki. Katsastukseen liittyy aina syystä tai toisesta tietty epävarmuus. Siksi on tärkeää, että ainakin katsastusmies olisi varma, mistä on kyse. Ehdottomasti kiertäkää kaukaa asemat, joilla ei ole kokemusta. Harvoin saksalaisissa matkailuautoissa on asianmukainen sammutin. Jos puuttuu, joudutte ostamaan sellaisen vähintään 13A 55B-luokkaa. Valitettavasti vanhemmissa autoissa saattaa tulla eteen kaasu- tai sähkölaitteiden tarkastuspakko. Yhteenveto. Auton hinnan lisäksi meille tuli yhteensä kuluja seuraavasti. Matkakulut 414 €, sisältäen kaikki liput Porista asti. Auton vuokraus ja majoitus, ei polttoainetta. Katsastus ja kilvet 273 € Suomessa. Saksassa myyjä on maksanut puolestamme katsastuksen, kilvet ja vakuutuksen. Säästimme noin 150 €. Ja this is it, niin kuin Michael Jackson olisi sanonut.